Moro. Siinä tuo talvi vähän keskeytti tätä mun mökin rakennuksen videointiprojektia, mutta vielähän tuosta katto näkyy sen verran, että tehdäänpä nyt tuosta katon rakentelusta ainakin videoa ja laitetaan nuo ikkunat ja piipuaukot tuohon runkoon kanssa tässä samassa pätkässä. Ja lisäksi vähän valmisteluja, mitä pitää tehdä ennen kuin pääsee villotus- ja paneelointihommiin. Vihti ettei tuon kinoksen yli kömpiä tuonne mökille. Mä käytän tätä kameran zoomia tässä apuna, niin näet, että siinähän on hyvin lyhyet nuo räystäät. Ne ei tuu 15 senttiä tuo mökin seinän ulkopuolelle. Sinne justiinsa mahtuu aluslauta tuonne, 4 tuuman aluslauta tuonne alle, että linnut ei pääse villoihin käsiksi, eli pienen ilmaraon kanssa no 15 senttiä vaan nuo ylitykset tuossa. Syyhä sille on se, että tämä mökki, kun se on siirrettävä, niin jos siinä on kovin pitkät räystät, niin sitä tulee kohtuuttoman leviä ja se leveys tulee vielä väärään paikkaan, eli tuonne ylös, missä on jo okset ja muukki eesäkö, mehtäautoteitä tai muita, jos tätä joskus tulee veettyä. Ne on nuo niskat, mitkä tuonne katon alle tulee, niin ne on samaa 2/4 lankkua, mistä tuo runkokin on tehty. Tuossa mä mallailen vähän, kuin syvät upotukset pitää tehdä, että tulee samalle korkeudelle kuin nuo päätyseinissä olevat yläjuoksut. Alapäähän riitti tommonen hyvin pieni upotus, tuo ei ollut muistaakseni 0,5 senttiä syvä, mutta tässä yläpäässä on sitten vähän julumemman kokoinen, mutta kyllä se tuommoinen 4 tuuman lankku kestää noin kapian mökin katon alla, vaikka siinä on vähän tuommoinen syvempikin kolo. Kolo pitää tietenkin olla sitten jokaisessa niskalankussa justiinsa samassa kohti, että räystästä tulee suorat. Nuo niskalankut on tuolla rungon päällä sitten samalla K60 jaolla, kun mitä seinisäkin on. Päätyihin tuo väli jäi 70 senttiä pitkäksi ja sitä päätöstä sitten saakin katua koko loppumöki ajaa. Olisi pitänyt pitää se 60 jako nuisakin ja tehdä vaikka keskelle 2 vähän tihiämpään laittako tuolla, että venyttää yhden väli isommaksi kuin mitä suositukset ja rakennusmateriaalit on mitoitettu. Ja kattopellit, niin kuin kuvasta näkyy, niin nehän mä hommasin käytettynä. Ei ollut sekään mikään fiksu ratkaisu, niin kuin tässä projekti edetessä tuutta huomaamaan. Mutta käytettynä ne on kuitenkin hommattu, ja tuossa kuvassa ne on nyt katkottu sitten 10 senttiä pitemmäksi, mitä nuo niskat on tuolla katolla, eli siinä jää 5 senttiä ylitystä kumpaankin päähän ja sinne jää silloin nuo ohtalauat näppärästi kattopelli alle ja silti jää vielä muutama sentti ylitystä. Tässä mä oon latonut sitten nuo kattopellit tuohon maahan, että mä pystyn mittaamaan kuinka pitkät ruodelaudat sinne katon alle tulee. Se on helpompi tehdä tuolla, että käyttää noita kattopeltejä mittana ja pistää niitä sopivasta kohdasta riittävästi päällekkäin, että mökin mittoihin passaa se katto sitten. Virallista mittaa tuolle ruotelautojen välille. Mulla ei ole tievosa. Tämmöistä suoraa kuviotonta peltiäkö käyttää, niin sehän oikeastaan riittää, että ne on riittävän tihiästi. Tiilikuvioon se saa pitäisi täsmätä siihen kuvioon, mutta tämä on tuommoista suoraa peltiä, niin mä nyt laittelin ne tuolla lailla. Onkohan tuo väli nyt tuossa, jos on 2,5 metriä suunnilleen tuo katto tuolta ylältä leviä, niin nehän on joku 70 senttiä. Niin kuin tuossa video alussa näki, että niin melko sen lumikuorma se kestää, että ei ainakaan liian heikko tullut. Sitten ennen kuin alkoin nostelemaan kattopeltejä katolle, niin lisäsin nurkkiin tuommoiset palikat. Noille pitkille sivuillehan tuohon ohtalauat saa hyvästi kiinni ilmankin noita palikoita, mutta nuo ruoteisiin ruuvatut, ylhäältä päin ruuvatut palikat, niin noihin saa nyt sitten kiinni nuo päätyräystäslauat. Muutenhan ne ei tulisi kuin noihin ruoteisiin vaan kiinni ja mä epäilettäkö tuo mökki hyssyttelee.
milloin misääkin, niin ei välttämättä pysyisi, niin tuossa kohti oli tarpe tehdä vähän jämäkämpää rakennetta. Ja sitten vaan työntelemään peltejä katolle. Sehän on tämmöiseen melkein tasakattoiseen mökkiin hyvin helppo homma yksinkin laittaa. Tuolta vaan tikkaita pitkin työntää ja nostelee tuonne katolle ja kiipiää sitten mökkiin ja asettelee pellit suunnilleen paikolle. Sitten kun kaikki pellit on nosteltu katolle, niin niitähän pystyy siellä siirtelemään ihan vapaasti kahtelemaan, että ylitykset tulee joka puolelta yhtä isoiksi ja että ohtalauat ja räystäslauat ja muut jää semmoisiin paikkoihin, ettei ne jää satteeseen, vaikka kaikki jää tuo kattopelli alle. Samalla tietenkin kahtellaan, että pellit on suorassa kulumassa, vanhat pellit saattaa olla, että ne on vähän salamiakin mallisia, niin tuossa kohti niitä on hyvä himmailla ja lähteä reunasta yksi ruuvi kerrallaan pistelemään kiinni ja samalla seurata allalta, että katto etenee suoras. Tässä kohti alkoi jo harmittamaan sitten, että palihtin noita käytettyjä kattopelteitä. Nehän on noita 80-luvulla käytössä olleita pirullujia kuumasinkittyjä ja maalattuja. Vaikka niistä maali lähtee, niin se tuo kuumasinkitty levy 100 vuotta kestää tuolla. Se vaan, että kun on kuvio harjalta laitettu alkuperäiseen käyttökohteeseen kiinni, niin niissä on ne kiinnitysreijät siellä kuvio harjalla. Nykyäänhän kattopellikkö laitetaan kiinni, niin ne ruuvataan kuvion pohjalta suoraan ruotelautoihin kiinni. Mä joutuin tuonne nyt sirkkelöimään tuommoiset rimaat tuonne katon alle, mistä ne sai sitten vanahoista reijistä kiinni. Ja lisäksi pistin tietenkin sitten kuvion pohjalta, eihän niitä nyt niitä kattopellissa olevia reikiä niin hirviästi on, mutta kyllä ne siellä pyssyy ja syksyssatteet näytti, että kyllä se vettäkin piti, ettei sieltä mistä sisälle on vesi tullut. Sitten kun pellit oli katolla, niin pääsi hommansa vähän hengähtämään. Enimmät satteet suojasi tuo katto nyt, ei tarvinnut enää hötkyillä sen takia, että kärry olisi päässyt kastumaan. Tokihan ne tuulen kanssa olisi vesi satanut, mutta ei niin paljon enää kuin ilman peltejä. Ensimmäinen homma, mitä mä tuossa sitten katon alla tekki, niin mä rakentelin noille ikkunoille nuo ylä- ja alapuitteet. Ja kokkelin aina ikkunan ruutulla, että niistä nyt tulee suunnilleen sopivan kokoiset. Kaikki ikkunat on laitettu sillä, että niiden yläreuna on samalla korkeudella lattiasta. Se mökkiovisuunnitelma, mikä mulla oli, niin siinähän tuo mökin ovikin olisi ollut semmoinen, että sen yläreuna on noiden ikkunoiden kanssa samalla korkeudella, mutta tämä vanha talo-ovi nyt sitten vähän pillaa tuota kuvioa. Mökin takanahan se sitten tarkoitti tätä, että se tulee aika lähelle räystästä tuo ikkuna, mutta ei sentään jää räystään taakse, että ihan hyvin onnistunut ratkaisu mun mielestä. Sitten kun olin laittanut nuo ikkuna-aukot valmiiksi, niin joutui suunnittelemaan jo tuon kaminan lopullisen paikan, että pystyi piipun paikan päättämään. Tuossa se nyt on. Siellä on alla puutavaraa, joka mallaa sitä, että kuin korkea tai kuin paksu lattia tuonne kaminan alle tulee. Ja uutena ostettu kamina ja tuo piippumutka tuossa, joka kertoo nyt sitten, että mille korkeudelle piipun läpivienti pitää seinään tehdä. Halusin tuommoisen kamina, että se piippu tekee tuolla sisällä tuommoisen mutka. Turhaa sitä lämmintä piippua tuolla mökin ulkopuolella vie yhtään sen pitemmästi, mitä on välttämätöntä. Katon läpivientiä taas en halunnut tehdä. Se on tuommoisen peltikattoon jokseenkin paljon vaikeampi tehdä, kuin mitä seinään tehty läpivienti. Eli piipun läpivienti tulee seinän läpi. Tuo aukko tuossa kuvaassa taitaa olla lopullinen. Siinä on reilu 10 senttiä sivuille ja alaspäin tuossa piipun ja puutavaran välissä. Yläpuolella oli ainakin 20 senttiä tuota väliä. Ei ole ihan rakennusmääräysten mukainen, mutta tämmöisessä siirrettävässä mökissä, niin jota ei ole tarkoitus saunan lämpöihin lämmittää, niin kokemus osoittanut ja mittaukset osoittanut, että riittävän iso tuli, vaikka pikkusen pienempi onko mitä määräykset vaatis. Yksi tämmöinen tärkeä homma, mikä pitää tehdä ennen kuin alkaa paneeloimaan noita ulkoseiniä, niin
pitää miettiä tuo sisäpaneeleiden kiinnitys. Sehän onnistuu runkotolppiin noilla pitkillä sivuilla tässä mökissä, mutta päätyseinien runkotolopat jää sinne sivuseinien runkotolppien taakse, niin tässä kuvassa mä vähän näytän, mä ruuvasin tommoset viheriällä merkityt lauat noihin päätytolppiin kiinni, niin mä saan sitten huulen tuolle sisäpaneelille päätyseinäänkin. Nuo punaisella merkityt harmajat lauat tuossa kuvassa nyt esittää sitten niitä sisäseinien paneeleita. Siinä se nyt sitten tököyttää. Ikkuna-aukot on valmiina, piipun läpivienti on valmiina ja paneelointi ja villotus pystytään aloittamaan. Mä kerron niistä asioista sitten seuraavassa videossa. Morjes!